Jos Juhan mieto on sun idoli niin kuin munkin, niin silloinhan sä hiät tietenkin perinteistä, eli kun on diagonaalia. Ja sielläkin on muutama eri tekniikka. Mites siellä diagonaalissa, kun lähdetään hiihtämään jyrkimpää ylämäkeä? Eli kun lähdetään tässä toisesta päästä. Mm. Tasasta. No niin. Miten sitä mennään? Tasatyöntöä. Sähän oot kova ylävartalo heppu, niin ruutia löytyy ja tasulla mennään. Mitä siinä on tärkeää huomioida? Siinä on huomioida taas lantio, keskivartalo jämäkkänä ylhäällä, kun lähdetään työntö sieltä ylhäältä liikkeelle ja sauvat iskeytyy sinne sulille siteiden vähän etupuolelle. Ja pari semmoista juttua, mitä helposti näkee ihmiset tekeen, laittaa sompaa eteenpäin. Joo. Ei, kun saman tien semmoisen asentoon, että siitä voi työntää. Ja ei kannata suorilla käsillä, se on rankkaa. Vähän kädet koukkuu ja käyttää keskivartaloa. Tasatyöntö on itse asiassa vatsalihas ja leveä selkälihasliike enemmänkin kuin käsiliike. Hyvä asento, katse eteenpäin. Ja ei liian syvälle alas tänne. Kyllä. Et käsi viuhahtaa sunne reiden puolesta välistä tänne taakse. Kyllä, se on hyvä nyrkkisääntö kirjaimellisesti. Nyrkki. No mitä sitten, kun tulee loivaa ylämäkeä ja vähän loppuu ojentaista puhti, niin mitä sitten tehdään? No mennään yksi potkuinen tasatyöntö. No mitä siinä pitää tehdä? No siinä potkitaan välillä ja työnnetään välillä tasatyöntöä. Okei, potkitaanko ihan milloin sattuu? Ei, vai? No kyllä sitä ei nähdä, että ihan milloin sattuu potkitaan ja ihmiset potkii, mutta siinä lähtee työntö. Tulee, nyt mulla tuli vähän hassusti, mutta nyt lähti tää tasatyöntönä. Mitä Pirjolla tää yks potkuri ei oo ihan alussa, niin mä voin kertoa miten tää menee. Mut kuivaharjoittelussa tulee tämmönen. Tässä näette, tässä on tämmönen esikevennysvaihe. Se monesti ihmisiltä unohtuu, siinä on tämmönen pieni niijaus aina siinä välissä ennen kuin lähtee potku. Ja sillä niijauksella saadaan sinne pitoa sinne potkuun. Siinä vähän sitten kun hiihtää, niin voi vähän hakea sieltä edestä aina sitä potkua. Tässä me tanssahtellaan nyt samaan rytmiin Pirjon kanssa. Joo, kädet tulee täältä takaa, niin potku periaatteessa lähtee samaan aikaan, kun kädet on tuossa jalkojen kohdalla. Ja kyllä. Ja hei. Näin. Noin. Sillä pääsee loivat ylämäet. Sitten mäkin sen kun kasvaa ja alkaa hirvittää, sitten mitä mennään. Niin vähän taas vuorohiihdolla. Kyllä, tasatyönnällä. Se on itse asiassa hyvä freudilainen siinä mielessä, että nykyään on isot pojat vetää tasatyönnällä kaikki niin mäet tuolla isoissa kisoissa. Tätähän spekuloitu, että lähteekö perinteisen hiihto kokonaan. Ja tässä meillä on nyt malli esimerkiksi siitä, miten ei hiihdetä, kun on nää sekä tässä samaan aikaan nyt oikea jalka ja oikea käsi, että se on vuorojaloinen vuorokäsin. No niin, nyt löytyi Pirjolla. Hyvin löytyi. Entä mitä on tärkeetä? No tässä taas pidä huoli siitä, että lantio on täällä keskipisteessä. Ei ole peppu täällä alhaalla. Joo. Silloin ei saa oikein hyvin ruksia pitää. Kyllä. Ja tässä myös niin hyvä isku sauvalla lumeen maahan. Ja tässä sama homma, että sitä olisi sitä kädessä pientä kulmaa, että ei haeta sitä eestä. Kyllä. Ja kannattaa käyttää niitä käsiä kunnon heilurina ja ne rytmittää sitä hiihtoa ja miettii, että miten se Juha Mieto veti. Ja sen verran tasapainosta teikin kannattaa itse harjoitella joskus sauetta hiihtona, niin saa tuntumaan siihen pitoon. Ja ajattelee, että paino on koko jalkapohjalla. Mm. Että vaikka mennään sinne eteen, niin ei mennä päkiälle, silloin suksi saattaa tökätä. Nimenomaan. Ja toisaalta ei jäädä kanta päälle, koska silloin jää lantio tänne taakse. Ja eikö ole ihan hyvä olla pieni semmonen ylävartalo taitto kulma? Kyllä. Itse asiassa yksi hyvä nyrkkisääntö, kaveri voi katsoa vierestä, että ylävartalo, käsi ja pää kaikki on samassa kulmassa siinä vaiheessa, kun mennään, ettei katsella tuonne. Kyllä, siellä liun päällä. Sitten vielä, kaikkein jyrkin mäki ja lanulta ei enää suksi pidä. No se on se haarakäynti. Haarakäyntiä. Saaks ne liuuttaa? Ei. Miksei? Nyt tulee hylsy. Niin, hylsy ja kotiin lähtee lenkiltä. Kyllä, nyt voi lopettaa lenki. Joo. Se on kiva etenemistapa, koska sitä voi mennä niin rauhassa kuin haluaa ja sinne voi ottaa vähän helppoa niin sanotusti. Kyllä. Sillä lähdetään. Perussääntö, keskivartalo tiukkana, kädet aika alhaalla, kun perinteessä on vielä lyhyet sauvat. Niin ne kannattaa pitää täällä aika alhaalla ja kolistella näköjään takaa tulevia. Ja keskivartalo tiukkana ja katse tonne. Ei sinne ylös mäen päälle vaan. 5 metriä etu. Nimenomaan. Saat ryhdikkäästi siinä, niin eiköhän laita hiihtämään. Lähetään. Hyvä. Pirjo, yksi juttu tuli mieleen vielä. No kerro. Joskus ladulla saattaa pelottaa vauhti. Niin. Mitä sitten tehdään? No jos tuntuu, että alkaa pelkää sen kaatumisjuttu, niinkö? Sitäkö sä niin sitten. Pelkääkö sä omaa vauhtia vai että sä oot liian hyvässä kunnossa? No ehkä varmaan se hyvä kunta. Ei. Sitten lähtee hakemaan, että pystyy pyllättämään istumaan. Joo. Yksi hyvä sääntö on se, että ikinä ei osuta sauvoilla eteen. Se on pahinta, mitä voi tehdä. Kyllä. Sauvat taakse, peppu alas. Yes. Sinne on hyvä kaatua. Ja vauhti pysähtyy. Kyllä.
Ennemmin tai myöhemmin. Niin. Ja hei, takana tuleva väistää aina. Niin on. Ei kannata pelätä, että joku tulee niskaan, kun se on niiden ne homma väistää ja saa mennä niin hiljaa ja varovasti kuin haluaa. Se on juuri näin. On se kunnossa vielä. On se kunnossa. Ja veikkaat, että se tekee comebackin.